lähtö, Toto 65 päätös, Toto 4 avaus, Duon toinen osa lähtöryhmä, olemme versille 2000 metriä poissa, numero 5 Montana DK. Lop 2, Toto 65 spelet se sista avdelning, Toto 4 första och dagens Duo andra. Strucke nummer 5, starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään yksi Bulldozeres puolustaa johtopaikka numero 2 Mr. QL vastaan, joka havittelee kärkipaikkaa, mutta yksi Bulldozer S puolustaa johtopaikkaa. 2 Mr. QL Pat prässää. 3 Herbie Sisu tulee tämän kaksikon tuntumassa. Sitten toista rataa seuraavana 4 Dakkare Liano sen tuntumassa puolestaan. 9 Noti Lamarck. Sitä seuraa 10 BVT Hellion, jonka takana 11 Highlight Kemp. Ja vauhdilla mennään takasuoraan, yksi Bulldozer S on puolustanut johtopaikan. Sen nimiin avauspuolikas mennään aikaan 09,5 ja 3 Herbie Sisu kakkosuosikko. Suosikki nyt halukkaasti johtava rinnalle kyselemään kärkipaikkaa, kun on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Ja kärkipaikka näyttää irtoavana suosiolla. 7. lähtö, Toto 65 päätössä, Toto 4 avaus ja Duon toinen osa lähtö. Matkaa maaliin on runsaat 1300 metriä ja 3 Herbie Sisu on kädessä, 1 Bulldozer seuraa. Sitten 2 Mr. QL on kolmas sisällä, ollaan kartumassa etusuoralle. Toista rataa taivalta ensimmäisenä 4 Dakkare Liano, 9 Nootilla Markka, toisella radalla 30 BVT Hellion. Etusuoraa tullaan 8 Amazing Coxer Ravaa neljännessä sisällä ja 1000 metriä mennään Herbie Sisun tahtiin 13.0, 16.5 toinen puolikas, mutta kova tonnin väliaika. Lähdetään viimeiselle kierrokselle, 11 Highlight Game on 4 ulkona, 5 ulkona on 12 Funny Farm, jota seuraa 6 Nuotset Paaria. Viimeisessä ulkona 7 Armstrong Trans R. Tallikaari ja matkaa maaliin runsaat 800 metriä. 3 Herbie Sisu johtaa, 4 Dakkare Liano on rinnalla, 2 ykkössuosikki rinta rinnan. 1 Bulldozer S seuraa johtavaa, toisessa ulkona 9 Nootilla Mark, 3 ulkona 10 BVT Hellion, 2 Mr. QL, 3 sisällä sen takana 8 Amazing Cox ja Mr. QL laukkaa. Viimeistä kertaa ollaan takasuoraan ja 3 Herbie Sisu johtaa, sen nimin kolmannen puolikkaan väliaikaan 15,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille, 4 Dakkare Liano hiilostaa rinnalla. 9 Nootilava Markka vaani toisessa parissa ulkona. Johtava seuraa 1 Bulldozer S, mutta 3 Herbie Sisu jatkaa kärkipaikalla. Ja kärkikaksikko erkanee muista. 4 Dakkare Liano on johtava rinnalla. Nyt laukalla. Näin suosikkia viedään ulkoradolle. 3 Herbie Sisu johtaa samassa parilla 10 metrillä muita. Kaarrutaan loppusuoralla 200 metriä matkaa maaliin. Ne 3 Herbie Sisu haki kärkipaikan toisessa kaarteessa. On johtanut siitä saakka ja johtaa selvästi. 9 Nootilava Markon kakkosena ja sieltä kirii hyvin 12 Funny Farm, se tulee kakkosmatsiin, ylivoimaa 3 Herbie Sisu, kakkosesta on tiukkaa vääntöä numero 9 ja 12 välillä, ykkönen on 3 Herbie Sisu. Viimeiset 500 metriä, 10.5. Seuraavan lähdön on lähdön 8 esittelyyn 8 minuuttia. Otta minuuttia Tilde Villering lopuotta. Hei, tuntuuks jo, et sä fiilis kun kaunis ton, ja mun päälläni aurinko. Ah, täällä on kuuma. Rannast rantaan, rokkataan, seikkaa sitä mikä sulla on. Kun on kesä, loma ja voidaan korkaa pulloa. Ja jos on jano, ota vaan, seikkaa sitä mikä sulla on. Lähdön 7 voittajaksi vahvistetaan numero 3 Herbie Sisu. 13.1 voittoaika. Yeah!
Ari Moilanen otti ensituntumaan Herbie Sisuun. Onko makean tuntuinen peli? No kyllä tää sitä on, että kyllä se meno on upeeta katsottavaa ja istua kyyvitissäkin. Onko niin sanotusti luokkahevosen ohjat? No kyllä tässä hyvä luokka tässä hevosessa on. Kaksinkamppailu nähtiin Dakar-Elianon välillä ja Herbie Sisun välillä, mutta no se lopulta vesittyy siihen Dakar-Elianon loppukaarteen laukkaan. Mikä oli tilanne siinä vaiheessa? No kyllä meillä vielä paljon oli voimia tallella siinä, että kyllähän meillä oli tietenkin sisäpuolelta päästiin lähtemään, että olihan se tämmöisiä hevosien kohdalla, niin on se iso etu. 13.1 täydellä matkalla. Minkälaiset olosuhteet ovat tässä vaiheessa ilta? No kyllä vettä on tullut paljon, mutta ratahan on pysynyt tosi hyvänä. Mutta että kyllä tämä 13.1 siltikin tämmöisellä kosteella ja märällä radalla, niin on se kova valuutta. Onnittelut. Kiitos.